painaa Jarkko Ihmosen liikkeelle. Ihmonen vastaan Denisov. Nyt pitäisi mennä vähän tiukallaan jalalla sinne. Sinne menee myöskin Olli Jokinen kaivamaan kiekko. Lehterä pitkää vaihtoa alla. Hän on minuutin pelannut ylivoimaa. Ja sitten tulee saman tien poikittaisesta mailasta 2 minuuttia. Ja siellä kun on iso Aleksanteri ilman mailaa, niin poikittaisesta mailasta tulee suomalaiset pelaajalle 2 minuutin rangaistus. 55 sekuntia rangaistusta jäljellä Jakovlevilla ja Jarkko Ihmonen 2 minuuttia poikittainen maila 33-37. Kyllä täytyy sanoa, että tulee pehmeästi näitä. Kyllä kun katsoo professorin ilmettäkin, niin kyllä tässä vähän itse kukin voi vähän kummastella näitä asioita. 100-kiloinen järkäle laita kamppailussa, kun kaveri vie kiekon pois, niin kompuroi siinä nurin. No niin, sen pitu.